Ja tämähän on toinen ruokanti tässä tilassa. Ja kolmaskin on tuossa, mutta se on vasta syyskuussa Nilisiässä. Syyskuun ensimmäinen päivä. Ja siellä on vieraana lavarunomestari Sulja Krapu ja ministeri Jukka Kerminen, joka on tätä suunnitelmaa kirjastot. Tämä tapahtuma juontaa siellä. Näin tapahtuu. Mutta tänään meillä on vieraana toinen lavarunomestari vuodelta 2011, Seija Hämäläinen. Olepa hyvä. Juttelemme Seijan kanssa. Seija esittää runoja ja sitten sen parinkymmenen minuutin esityksen jälkeen on avoin mikki, johon on tällä hetkellä ilmoittautunut 8 runoilijaa, mutta edelleenkin mahtuu mukaan, koska sain kuulla kirjastolta, että mä en tarvii niin tuntiin jäädä, vaan me voidaan tuonne 6:30 asti jatkaa. Hyvää iltapäivää. Mukavaa, että olette tulleet näin lukuisana joukkona tänne. Runoihmiset ovat kuin samaa perhettä, ja tämä on aivan kuin sukukokous pitkästä aikaa runojen parissa. Runojen kirjoittaminen sujuu joskus hyvin, niitä tulvii niin kuin keväisin joet tulvivat, mutta välillä on kuivia kausia, runoa ei tule eikä irtoa. Silloin joutuu turvautumaan jopa loitsuun. Runoloitsu. Nouse runo. Nouse runo niin kuin aamu nousee. Niin kuin nousee kevät mahla puihin. Niin kuin nousee kauris vuoren huippuun. Niin kuin nousee taivaan laelle kuu. Kasva runo niin kuin lapsi kasvaa, niin kuin kasvaa ruoho joka kevät, niin kuin kasvaa meret pisaroista, niin kuin kasvaa tieto tuskasta. Tule runo niin kuin tulee ilta, niin kuin tulee ikävä ja suru, niin kuin tulee syksyn kylmät illat, niin kuin tulee meille kuolema. Jätä runo meille kaunis muisto, niin kuin jättää sävel häipyvä, niin kuin jättää kuva rakkaimmasta, niin kuin jättää koko elämän. Kiitos, kiitos Seija. Niin kuin sanoit, että minun elämässäni ei ole mitään mainittavaa eikä kehuttavaa sähköpostiviestissä, mutta kehuttavaa on ainakin sen verran, että olet lavarunojen suomestari vuodelta 2011. No niin, äsken tuossa jännityksessä unohdin sanoa, mitä minun piti sanoa Kurosen Seposta, joka istuu tuolla yleisössä. Hän on säveltänyt, laulanut tuon äskeisen runoloitsun. Seppo on monitoimimies, joka kirjoittaa, esittää, säveltää ja laulaa runoja. Hän esiintyy avoimessa mikissä vähän myöhemmin. Ja sitten mitä minuun tulee, en todellakaan ole koskaan tehnyt mitään urotekoja enkä mitään mainittavaa tai kehuttavaa. Ja olen ihan ylpeä siitä. Ja Kuopiossa olen asunut 35 vuotta. Pikkuisen olen täällä vielä niin kuin kylässä. Sen huomasin erityisesti vuonna 2014, kun Vestäjien runopajassa teimme antologiaa, jossa oli Kuopio-aiheisia runoja. He, jotka ovat Kuopiossa syntyneet ja kasvaneet, heille kaikki talot, kadut ja maisemat puhuivat asioita, joista minulla ei ollut minkäänlaista hajua. En osannut kirjoittaa Kuopiosta mitään muuta kuin samanlaista tekstiä, mitä näissä turistioppaissa on. Sitten tajusin tämän runon perimmäisen olemuksen, jossa asioita katsotaan uusista näkökulmista eri kantilta erilaisilla silmälaseilla. Olen katsoa Kuopiota turistin silmin, niin kuin olisin tullut tänne ensimmäistä kertaa.
Ja kyllä alkoi runoa irrota. Myöhemmin esitän yhden niistä, joita silloin syntyi. Totta, ja epäselvästi, mistä päin tuli tänne Kuopioon? Me olen Vesannolla syntynyt ja toinen jalkani on siellä aina ollut. Nyt en ihan varma, onko se vasen vai oikea. Minulla on siellä mökki, jossa luomupuutarhuroin, hoidan metsää ja pelastan järveä. Ja sanat otti sut valtaansa, siis Vesannolla jo vai etelä Kuopiossa vasta? No siitä pitää melkein syyttää Vestäjien ja runopuulaakia, mutta kyllähän ne jo syntyessä tulivat. Minä luen siihen päättäen tästä amatöörikirjastani, jossa tätä sanojen olemusta mietin vähän tarkemmin. Mikä tämä amatöörikirja muuten on? Voitko esitellä vähän sitä jo tässä vaiheessa? Tämä on kirja kaikille runojen harrastajille ja rakastajille. Tähän olen koonnut kaiken, mitä olisin halunnut tietää silloin, kun tulin runokaapista ulos. Tässä on kaikenkarvaisia neuvoja runojen kirjoittajille ja esittäjille. Ja ennen kaikkea tämä on vertaistukikirja, rohkaisukirja. Ja se, mistä ne sanat alun perin tulivat. Runoja harrastavat ihmiset ovat saaneet jo syntymässään tai jopa sitä ennen viruksen eräänlaisen riippuvuuden, joka pakottaa heidät lukemaan, kirjoittamaan tai esittämään runoja. Virus on yhtä yleinen ja monimuotoinen kuin flunssa tai korona. Sitä esiintyy kaikkialla, eikä siitä pääse eroon sen kerran saatuaan. Tarttumisvaara on suuri. Harmillinen sairaus, sillä potilaalla on yleensä lisäoireena sairauden tunnottomuus, eli hän ei tiedosta tilaansa. Tällaisen henkilön kanssa kosketukseen joutuvalle voidaan ohjeeksi antaa vain se, ettei kannata yrittää muuttaa hänen käytöstään eikä väittää vastaan, vaan olla ymmärtävinä silloinkin, kun potilas sepustelee vaikka näin. Runous on kaikkien aistien musiikkia, ajatuksen ja jopa tunteiden tuolla puolen. Se on kirkas tähti pimeällä taivaalla, tähdenlento, joka ei ole avaruusromua. Kiitos. Milloin tämä virus sitten pahenee sillä tavalla, että pitää ruveta esittämään kavia tekstejä muille? Siinä on useampia eri asteita. Tämä esittäminen on kolmanneksi pahin. Sitten neljänneksi tulee jo semmoinen, että pitää tehdä omakustainen runokirjoja. Minullakin niitä livahti kolme. Tämä kertoo viattomuuden ajasta. Allegroon. Ostan kalliin biljetan. Pietariin luokses vihdoin matkustan. Me siellä kauan sitten tapasimme, Erevitaasin luona suutelimme. Uinevaa pitkin öisin suuret laivat. Lupasit sirpin, vasaran ja taivaat. Odotin Suomeen joka uusi vuosi. Et tullut. Vaihtui järjestelmän vuosi. Mullisti kaiken suuri perestroikka, et ollut enää Leningradin poika. Odotin silti nuija Vaalimaalla, kuin mummo Karjalassa Kaalimaalla. Nyt näin edessäni Nevskin kuusi kaistaa, Iisakin kirkko kultaisena paistaa. Kytisen toppatakissani Turkin näen joka toisella kun kurkin. On nykyajan troikka neliveto. Paurastuu Venäjän karhu, peto. Ohittaa kevyesti ökyrikkaat, hissillä menestyksen tikkaat. Ei haise täällä mahorkka, ei kaali. Rikkaus tuoksuu, sitä kaikki haalii. Hiljainen don ja kasakat on poissa. Työn orjat museoiden kammioissa.
Sinua etsin, tuolla rostra pylväät, tuo mieleen kasvojesi piirteet yllyät. Herkistyn, silmät melkein kostuu vesiin, Gazetta Pravda tunnukseksi esiin. Kysynpä tuolta ukkostarikalta, mitenkä muuta johtaa nykyvalta? Hän vastaa, Siberia köyhää opettaa, on kiire, keskustelun lopettaa. Minulta kuitenkin hän tiedustaa, oletko nähnyt finska ja dievuska, kaunista, josta mies voi häikäistyä, voisitko maatuska nyt vähän väistyä? Gazetta Pravdaa ukko kohottaa, väistän ja alan nauraa hohottaa. Pravdani viskaan nevan likaveteen, menneisyys takana on, ei tule eteen. Muistoni vieköön Volga etelään, Pietari upotkoon suohonsa vetelään. Allegron paluu maksaa ruplatukon, näinpähän vanhan venäläisen ukon. Selvä. Kuvataan siirtymään tuohon avoimemminkin suuntaan, mutta pitää kertoa, että runopuulaakin ja vanhempikin kuopiolainen perinne on Puškinin synttäreiden viettäminen tuolla Puškinin patsaalla. Täällä kohta esiintyy entinen läänintaiteilijan kirjailija Marjo Heiskanen, joka nimittää tätä Pusselin synttäreiksi. Ja tänäkin vuonna ne on lauantaina 4.6. kello 12, että siellä jatketaan. Ja täällä on Jyrki Heikkinen, runoilija, joka esiintyy ensimmäisessä runokantissa. Ja hän hoitaa näitä järjestelyjä, että jos on sinne esiintyjä tulossa, niin voi Jyrkille ilmoittautua. Jyrki istuu siis tuo. Ja nyt kun runoa kirjoitetaan valkoiselle paperille, niin sehän kirjoitetaan yleensä mustalla tekstillä. Eli musta runo. Tämä on musta runo valkoisilla paperilla. Säkeet sen raajoja, rakenne, keho, rivien väleissä henki. Sen ympärillä valkeus hohtaa omaa sanomaansa. Se etenee, kun sitä lukee. Loppuu, mutta jatkuu silti. Ei luku, ei koe yötä, ei päivää. Se ajattelee puolestasi tai on sinua vastaan. Tallaa kielen, menee sen yli. Lause kasan huipulle, laittaa mustan tien viitan suuntaa näyttämään. Kaunopuheet sulattaa, kirjakielen silppuaa, yhteen nuottiin valaa sinetiksi, ihmisen aukaistavaksi. Musta runo yhä uudelleen nousee valkoruskon paperitaivaan. Tosiaan ensi elokuussa ja nyt taittovaiheessa olevasta teoksesta. Tämän nimi on Omaa sukua. Se aika paljon kertoo, mistä on kysymys. Ulkoasu tällä tulee olemaan hieno, koska sen tekee oikea loistograafikko Jenni Saari. Tämä sisus on nyt kerta kaikkiaan luennassa ensimmäistä kertaa. Ja olen aivan erityisen iloinen, että se tapahtuu täällä Kuopiossa, missä mulla oli ilo työskennellä kymmenkunta vuotta sitten. Siltala kustantaa ja elokuussa ulos ja nyt sitten lauteille ensi kertaa. Sen verran täytyy ehkä vielä kehystää, että tässä tämä runon puhuja puhuttelee isäänsä ja täällä vilisee kaikenlaisia sukulaisia. Tämä on ehkä noin poetiikaltaan hinkkaa sitä rajaa, mikä runon ja proosan välillä on. Rakenteellisesti tämä tulee olemaan yksi pitkä pötky, mutta arastelen kyllä nimittäin sitä runoilmaksi. Saa sitten vastaanotto päättää, miksi sitä sanotaan. Menomatkat, isät laulakoot vanhoissa autoissaan. Luulin sitä laiksi, sinun laulusi tähden. Autossa soi avaruus. Kiito. Äänesi syvyyteen sortuva.
Pimeän hurinassa vahdin kiiluvia silmiä, valkoisia sukkia, sinun untasi. Mitään ei saa nähdä. Jos näkee, pitää huutaa. Miten vanha mie nyt on? Taiteilija kysyi viimeksi. Sie kuule täytit helmikuussa 94 vuotta. Voi hyvänen aika minu. Sie oot kuule nuor vielä. Hän suojeli eläimiä, luontoa, päätti pitää ääntä siitä. Me etenimme erämaassa. Suojeleminen ei tullut mieleen ennen kuin sopulien vaellusvuonna, kun pojat potkivat kirjaston nurmella aaltoilevia karvaisia trikoloreja. Luonnostamme osasimme kulkea jälkiä jättämättä, jos ei latua lasketa, joten en pidä ääntä. Ja jos korkeuksiin kurkotan, en yli revontulten. Sitä, joka kääntyy potkimaan omiaan, ei tarvitse sietää. Ennen kuin savu tunkeutuu kalaan, kala päästetään verkosta. Kuha pääsee pönttöön. Aiemmin suolasit ennen, myöhemmin savustuspöntön jälkeen. Pidin vanhasta tavasta, pidin lämpimästä lahnan läskistä, jota kellari ja suolavesi eivät olleet viilentäneet. Pidin sormien nuolemisesta, pidin huulten nuolemisesta ja kämmenien. Halusin kärkkyä kalliorannassa kuumaa palaa ja säilyttää kalan rasvan naamassa puolisalaa. Viileä lahna oli kokonaan toinen kokemus, asiallinen, pöydässä nautittava, valumaton. Taistelu poskilihoista sama. Ei ole mansikoita ilman teitä. Ei mökkitietä ilman ajatusta teistä. Mansikkamaito, Timotei. Äkkiä kaikki puuttuvat. Puhuvat puut, aikeet, sinä isä, jolle puhun. Hän oli. Ja lammenpinta tyven. Niin voi ajatella, vesi kirkas, sees, hammas hymysi illassa, yötä vasten, sanasi pideltävinäni. Sinä menet pilalle, noita vaimosi ennustus, pitkään se hirvitti, nyt en pilaannut vahingossakaan. Tämmöisiä voi viskoa ja jättää silleen, jotain mitä odottaa. Semmoisia on, jotka huomaavat kaiken. Ei kannata kadehtia. En edes tiedä, miten opin kasvattamaan sammakonpoikasia. Tai tiedän itsestäni. Ritsala silmään, konvehtirasian kannella ohimoon, mutapaakulla naamaan, lyijykynällä käsivarteen. Hän oli petturi. Meitä kolme jossain jokivarressa, tässä voin sen tunnustaa, sitten en enää, on pakko upottaa kaksi, mutta niin se kieltämättä oli, että meitä telmi kolme puussa, pilkillä, suolla, lumilinnassa, ruokapöydässä, leikkimökissä, lähteellä, uimassa, vaarassa ja onko koskaan järjestetty juhlia, joita sukulaiset eivät olisi pilanneet? Ja järki on opettanut. Hyvästelen heidät hiljaa kuin propsit ja unohdan kirjanpainajien ateriaksi tien varteen lahoamaan kauas joesta, ellen hautaa syvemmälle. Jokainen kuin turha, voimakas ja väsytetty. Sigmaa en piirrä, mutta jos summaa kaivataan, se on tässä. Sukurakkaan epätoivo tuntee sisarensa. Tonttinsa kullakin. Äidilläsi saari, jonka kalliot pyörtyivät veteen, väijyksissä hukuttaja-allien vetovoima. Sinulla niemi, lahden pohjukka ja moninkertainen luksusvalinta kallio hiekka vaiko kaislaranta, ellei kokonaan toinen mökki ja talvivaarat ja tykkyiset kuuset. Taiteilijalla tutkimaton heinäinen piirinsä,
jossa kysymykset iskevät säärikarvoihin ja etenevät iholle imentään. Voisit siihen jatkaa luonnon puolesta, hän kysyy ja minä kiemurtelen. Jokainen tehtävä inhottaa, otettu, annettu, luvattu, lunastettu, tarjottu, torjuttu, suostuttu. Totta kai joo. Kesän vesi kaikilla sama, talvisin toinen. Jokainen suvi lepoa täysi. Jokainen verkko tyynesti selvitetty. Jokainen kala kiitollisena nielty. Minä hämmennyn uusista kirjoista, taiteilija sanoo, ja hymyilee tottuneesti kuvaajalle, kirjoittaa ensilehdille äidillesi kiitokset elämäntoveruudesta ja lämpimät terveiset, aina lämpimät. Sinä pysyt loitolla, lasket silmäsi, luet vasta lahnan kutuaikaan, jos sittenkään. Välittäjänä toimit kumminkin, suopeasti, tahdoit tai et. Sinä hienotunteisin kiinnostumaton, harvinainen kuin varhaisin bakeliitti. Hän lakkaa syömästä eläimiä, joilla on silmät ja posket. Kuunteleminen ei kuulunut vahvuuksiisi, voi sanoa, mutta mitä väliä sillä lailla. Pysähtymättä kiirehdit lepoon, karhean turkoosin tuolisi syliin hiljaa. Lauloit koko matkan, koska niin kuului, ja sillä lailla renkaiden metelin yllä hivelevä poskisoitto. Ja kun piti valita, ja piti, valitsin äänesi, erehtymättö, jälkeläiseni myös. Kenellekään muulle et rakentanut lumilinnaa. Minulle kasasit palatsin yön auringon pakkasen kovettamista kuutioista. Pidin sitä igluna. Et pelännyt sortumaa, et vyöryä, tunsit lapsesi hänen viisautensa. Varoittelu ei auta, kun järki häkkää kee uomaansa. Kuka vain osaa kaivaa, harva taitaa rakentaa. Eniten taiteilijaa hirvitti, että runot maistuisivat mahdottomilta, ensin hänen, sitten minun. Toisin tuli todistettua paperilla jossain määrin pelko. Pitkään se oli vähän liian vähän, nyt on kaikki vähän liikaa. Ja suuri oli. Viimeksi hän sanoi, ettei enää voisi kirjoittaa sodasta. Voisit sie, hän kysyi. Tuskin, vastasi. Kuinka pieneksi voi ajatuksen päästää? Kuinka ohueksi orkestraation? Kuinka kuultavaksi kuvan kuiskauksen? Kiitos. Tanssii valssia, sitten jatsia, lepää. Kostea pinta elää. Pigmentti leviää taian lailla. Maaginen unelma toteutuu. Värit kietoutuvat toisiinsa. Etsivät outoja kumppaneita. Liittoutuvat paperilla. Jumalallinen voima ohjaa näytelmää. Lopun voi vain aavistaa. Kuvaan Berliinin muurista. Marraskuun 9. puhuttaa. Berliini viettää juhlaa. Kalman väristys siipii ylle, kävelee, käväisee jossain ja palaa. Eikäpä salaa, sen muistaa mieleen kuljettaa. Olimme matkalla Unkariin. Ajoimme Itä-Saksan läpi. Sodan aikaiset betonitiet rympyttivät ilkeästi. Rajavalvonta häipynyt pois. Ei missään yhtään vartijaa,
joka mattomme estää voisi. Niskat pyyrissä avoimin silmin harmaata uhkaa tuijotin ja punkkerin suunnasta ammuntaa sydän kurkussa odotin. Ohitimme kylmät rakennukset ja ajokuomit ohjasivat matkaa. Kun autius jatkui loputtomiin, pelon väreet häipyivät hiljaa. Jokin outo helpotuksen tunne pujahti sykkivään rintaan. Checkpoint-saalilla pysähdyimme ja ryhdyimme muuria särkemään. Ratakiskon pätkällä hakkasimme kivikovaa betonipintaa ja itseksemme hiljaa mietimme sitä hirvittävää hintaa, jonka se vaati uhreina muurille kuolleiden ruumiina. Neljännes vuosisata sitä on, kun muuri rymisten murtui ja ihmiskunnan häpeäpilkku ikiajoiksi maahan sortui. Paavikin moitti rakentajaa oman vankan muurinsa takaa.